Okei, moi kaikki! Tänään mä pelaan Murder Mystery 2 ja mun seuraajat on siis tässä mukana. Tässä on nyt 2 mun seuraajaa. Mä en tiedä, onko noin muut mun seuraajaa, mutta ainakin nämä 2 on. Mä tiedän, että nämä 2 on, mutta joo. Joo, kiva. Niin, me voitais mennä kohta äänestämään. Mä en tiedä, onko tää, tää kierros nyt alkaa. Okei. Mitä? Mä jo luulin, että mä olin murder, mutta mä olin Inno. Toi vähän bugas äsken, niin. Mutta mä olin Inno, niin joo. Apua. No, mä oon aika noobi murder. Tai oikeastaan mä oon noobimpi niinku sheriffinä, koska mä en kauheasti niinku osaa olla sheriff, niin. Joo, mitä? Mä en tiedä, mitä tapahtuu, mutta leftasko se vai mitä? Se kai. Oliko se vaan niin nopea se kierros? Joo, sheriff ampui ton. Mun seuraaja oli kai toi. Okei, tänne kai joinas joku mun seuraaja taas. Tai ainakin toi mun kaverina toi toinen tyyppi. Okei, kuka me ollaan? Taas Innocent. Okei, mä oon niinku tyyliin joka roundi Innocent siis. Okei, ketä täällä nyt on? Täällä on aika paljon suomalaisia. Toi karkkitassu ei varmaan ole mun seuraaja. Täällä on ehkä yksi mun kaveri tässä niinku servulla, niin se on varmaan sen kaveri. Mä en tiedä. Oh my god, se on murder. Mä menen hakea ton pyssyn. Oh my god, mä sain pyssyn tyypit. Apua. Nyt ei. Mä sanoin, että mä oon huono sheriff, niin. Tai niinku, no mä yritin nyt olla niinku hero. Niin, joo, katsotaan tätä peliä. Okei, nyt on kierros loppu, niin mennään nyt äänestämään. Joo. Niin mun mielestä ehkä Factorio on niin kuin mun mielestä tosi hyvä. Mun lempparit on Milbase ja toi Hotel 2, koska ne on vaan tosi hyvät. Ja joo. Nyt tässä on mun 2 seuraajaa. Joo. Nyt mennään tänne ulos tälleen kivasti. Joo. Okei, mikä me ollaan? Tai kuka tai silleen? Me ollaan sheriff. Mä yritän, koska mä oon joskus huono sheriff. Mutta niinku, en tiedä olenko nyt. Mutta mä en tiedä, kuka voisi olla murder. Toi yksi just aloitti niinku seuraa mua. Siis niinku apua, joo, se on toi. Toi yksi, toi, apua. Mä en tiedä, pystynkö mä tähän, mutta mä yritän. Oh no. Joo, mä tietty kuolin, koska mä oon aina niin huono sheriff. En tiedä, mutta. No en aina, mutta joskus yleensä. Niin, niin, joo. No niin, vihdoin toi kierros nyt loppu, niin me mennään äänestämään. Joo, Factorio on näistä paras. Nytten. Factorio on mun mielestä aika hyvä. Mitä tapahtuu? Mitä? Leptasko se? Vai oliko toi vaan niin nopea kierros? Mä en edes nähnyt mitään, koska. Okei. Niin juu. Toi oli aika nopea kierros. Koska mä en edes niinku kuullut, koska mulla ei oo niinku tässä nyt ääniä päällä tossa niinku pelissä, niin House 2 on näistä kyllä paras. Koska House 2. Okei, voitais vielä pelaa 1 roundi tai 2 roundia, en tiedä. Mutta joo. Taas mä olen Innocent. Mä olen niinku Okei, toi video äsken niinku jotenkin katkes, niin mä luulin, että se oli päällä, mut sit se ei ollut päällä, niin mä en pystynyt kuvaa tuota kohtaa, niin joo. Mutta nyt tää peli on vielä käynnissä tälleen kivasti. Joo. Okei, joo. Ketäs täällä? Okei, täällä on vaan 7 tyyppiä ja ne kaikki on yleensä suomalaisia, en tiedä. No pari on tuommoista maalaista tai tommosia. Niin joo. Ja mutta siis kiitti ihan sikana. 190 tilaajaa. Että mä kohta saan niinku 200, että. Mut joo, kiitti kun te katsotte tätä videon. Tuon mun seuraajankin piti lähteä, niin nyt mäkin lähden. Ja toisen seuraajan me haluttais mennä dateeihin sen kanssa, niin kohta me mennään sen kanssa. Mutta sieltä ei tule vielä mitään videota. Mut joo, muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava.
Moikka!